Tervetuloa Indres TV:n pariin. Fifaxin kalankasvatus ei ole sujunut niin kuin alun perin oletettiin. Puhutaan seuraavaksi analyytikko Pauli Lohen kanssa yhtiön tilanteesta. Niin Pauli, Fifaxillahan on riittänyt edellisen parin vuoden aikana ongelmia. Aloitetaan kuitenkin sieltä positiivisemmalta puolelta. Eli ympäristöystävällisen kalankasvatuksen sarallahan on aivan jäätävä markkinapotentiaali. En edes lukenut laajasta raportista sitä markkinakatsausta, koska tämä on oletukseni. Kyllä. Vai kuinka? Kyllä, juuri näin. Eli kalan kysyntähän kasvaa globaalisti, etenkin niin kuin tämmöiset keskituloiset maat, vaikkapa Kiina ja Brasilia, ja vetää sitä kasvua, että oikeastaan kalan kysyntä kehittyy nopeammin kuin tarjonta. Ja globaalit kalamarkkinat on tietenkin aivan valtavat. Kalastussaaliit itsessään eivät kasva enää, että tavallaan luonto ei tuota meille enempää kalaa kuin mitä nykyisin kalastetaan, joten sen kulutuksen kasvu täytyy syntyä sitten kasvatetun kalan kautta. Ja näitä kasvatuspaikkoja on erittäin rajallisesti. Chile ja Norja on suurimmat kasvattajamaat maailmassa, ja sitten sitä kalaa kuljetetaan ympäri maailman näistä suurista tuotantomaista. Se vaatii tietynlaiset olosuhteet, se kalan kasvattaminen, ja niitä on niin kuin hyvin rajallisesti, ja sen lisäksi vielä se aiheuttaa ympäristöhaittoja sitten niin kuin paikallisesti näissä, missä sitä kasvatetaan. Ja sekä niin kuin Norjassa että Chilessä niin on tullut, rajoitetaan sitä, että uusia kasvattomoita ei oikein enää voida, tai että siinä on niin kuin haasteita saada nyt uusia kasvattomoita tehtyä, ja olemassa olevatkin kohtaa haasteita. Esimerkiksi Norjassa on tämmöinen merkittävä resurssivero tuloillaan, mikä sitten tekee sen niin kuin vähemmän kannattavaksi kalan kasvatuksen siellä Norjan rannikkovesissä ja vuonoissa. Tämän niin kuin kaiken seurauksena niin hinnat on nousussa. Tällä hetkellä erittäin korkeallakin noin lohen ja kirjohalojen hinnat, että viime vuonna Suomessa taisi kirjohalojen hinta nousta joku 30%, ja datan perusteella myös tänä vuonna on ollut tosi korkealla tuo kalan hinta. Eli tarvitaan uusia kasvatusmuotoja, ja siihen sitten Fifax vastaa tällä ympäristöystävällisellä kiertovesimenetelmällä. Idea on, että Fifaxin menetelmässä vettä puhdistetaan ja siitä saadaan nämä ravinteet talteen, jolloin sitten typpi- ja fosforipäästöt putoavat ihan niin kuin minimaaliseen murto-osaan, alle prosenttiin siitä, mitä näissä perinteisissä kalan kasvatusmenetelmissä. Eli vesistöt eivät kuormitu tässä tapauksessa. Joo. Ja lisäksi myös niin kuin ilmastollisesti, vaikka totta kai se, että sulla on tämmöinen iso kasvattamo, niin se tuo myös sinne jonkinlaista niin kuin, lisää tavallaan aktiviteettia, mikä voi tuottaa päästöjä. Mutta sitten toisaalta tässä perinteisessä kalan kasvatuksessa ne päästöt tai ne lietteet putoaa sinne meren pohjaan, missä ne hajoaa sitten anaerobisesti, mistä syntyy metaanipäästöjä. Eli tämä pystyttäisiin sitten välttämään tässä kiertovesikasvatuksessa, jolloin tällä voisi olla myös tämmöinen niin kuin ilmastonäkökulmasta etulyöntiasema tämmöisellä kiertovesikasvatuksella. Joo, voin vielä jatkaa, että tätä, niin kuin, monia erilaisia tavallaan uusia ideoita on maailmalla kehitetty tähän, että miten tätä niin kuin kalaa voitaisiin kasvattaa ympäristöystävällisemmin, ja on ollut tämän kiertovesimenetelmän lisäksi on tämmöisiä niin kuin läpivirtausmenetelmiä, että hyödynnetään sitten meressä olevaa vettä sille, että sitä virtaa niin kuin, voimakkaammin sieltä läpi, ja sitten on myös tämmöisiä, että viedään niin kuin kauemmas rannikkovesistä tuonne kauemmas merelle, jolloin sitten ne paikalliset päästöt jää pienemmiksi. Mutta tämä on niin kuin Fifaxilla yksi näistä tämmöisistä uusista menetelmistä käytössä. Voidaan kuitenkin sanoa, että laajalla mittakaavalla ei ole vielä keksitty toisenlaista menetelmää kuin avovesistössä kasvattaa kaloja, mikä on eräällä tavalla se perinteinen tapa, ja sitten toisaalta ympäristölle se huonompi tapa, mille haetaan vaihtoehtoa. Joo, siis olet ihan oikeassa siinä, että kyllähän niin kuin näitä uusia kasvattamoita on paljon syntynyt eri teknologioille, mutta monet niistä on vielä alkuvaiheessa ja kukaan ei ole vielä yltänyt kannattavaksi, että siinä mielessä kyllä ollaan vielä, niin kuin, vielä etsitään sitä, että mitkä menetelmät toimii. Niin, jos puhutaan vielä tarkemmin tai mennään Fifaxiin nyt tarkemmin, niin yhtiöllä on tosiaan kalan kasvattamo tällä hetkellä Ahvenanmaalla. Siellä on saatu tuotantoa käynnistettyä, sitten on kohdattu erinäisiä haasteita, mutta millainen potentiaali sitten yhtiöllä itsellään on sitten vallata markkinoita ja ketä vastaan itse asiassa Fifax tällä hetkellä oikein kilpailee? No joo, jos katsotaan pelkästään näitä kiertovesimenetelmällä olevia kasvattamoita maailmassa, niin niitä on niin projekteja yli 100, mutta niistä vaan noin 40 on tällä hetkellä tuotantovaiheessa. Ja niistäkin tämä Fifaxin kasvattamo on niin kuin yksi suurimmista, että
ja 3,2 miljoonaa kiloa olisi vuotuinen kapasiteetti, jos kalaa tulisi sieltä niin kuin pitäisi, ja se vastaisi noin 6% Suomen lohen ja kirjolohen kulutuksesta. Eli silleen niin kuin olisi ihan merkittävä määrä, mitä tuo kasvattamo pystyisi tuottamaan, jos se toimisi niin kuin haluttaisiin. Fivaxilla on myös niin kuin useamman vuoden kokemus tästä kasvattamisesta, että he on niin kuin ensimmäiset asiakastoimitukset tehnyt vuonna 2016, ja sikäli heillä on ollut niin kuin monta vuotta aikaa opetella tätä, ja he on vähän kokeilleet erilaisia asetuksia siellä kasvattamossa, että välillä on kierrätetty vettä todella intensiivisesti niin, että ei juurikaan oteta uutta, tai todella minimaalisesti oteta uutta vettä ja päästetään pois sitä käytettyä. Ja sitten taas nyt, mitä tänne tullaan tekemään, niin todennäköisesti siellä niin sitten veden kulutus taas nyt lisääntyy, ja sitten sitä vaan puhdistetaan intensiivisemmin ennen kuin se päästetään mereen. Että vähän niin kuin erilaisia asetuksia kokeiltu siellä tehtaassa, ja tavallaan sitä kautta saatu paljon kokemusta. Mutta ehkä jos katsotaan, että mitä heikkouksia yhtiöllä voi olla muihin verrattuna, niin kyllähän niin kuin taloudelliset resurssit on tällä hetkellä aika niukat, ja pääomaa tarvitaan paljon. Että maailmalta löytyy myös tämmöisiä niin kuin toimijoita, jotka on saanut kerättyä ison potin rahaa. En tiedä, onko siellä niin kuin ollut näytöt sinällään taustalla yhtä niin kuin paljonkaan sen kovempia, mutta tavallaan kyllähän tähän niin kuin löytyy maailmalta. Tämä on niin kuin tavallaan suosittu idea, ja usein löytyy sellaisia sijoittajia, jotka innostuu tästä aiheesta ja on valmiita sitten panostamaan isosti. Niin, tuskin löytyy se näin mittavia määriä rahoja, jos ei idealla olisi oikeasti potentiaali, niin kuin tässä nyt kuulostaa. Juuri näin, että kyllä tässä niin kuin tavallaan perataan sellaista niin kuin tulevaisuuden ruoantuotantomenetelmää. Puhutaan Fifaxin haasteita, joita yhtiö on kohdannut oikeastaan sen jälkeen, kun se listautui tuossa noin parisen vuotta sitten, niin aluksihan suuri osa kalakannasta menetettiin happiongelmien vuoksi kasvattamassa. Sitten viime kesänä muistaakseni kasvattamossa havaittiin virusta, jonka vuoksi koko kalakanta piti laittaa pois päiviltään, ja nyt ollaan sitten taas uudestaan pystytty kasvattamaan tuotantoa, mutta toisaalta ei olla päästy siihen entiselle tasolle, niin kaksi kysymystä liittyy oikeastaan siihen, että pystytäänkö volyymituotantoon mennä riittävässä mittakaavassa niin, että siitä saadaan myös kannattavuutta, koska yhtiöllä käsittääkseni on ollut siitä vielä toiseksi näyttöjä. Joo, jos katsotaan näitä kahta aiempaa niin kuin suurempaa onnettomuutta, ensimmäinen liittyy tähän hapensaantiin, siellä oli varajärjestelmiä olemassa, mutta nekään ei siinä tilanteessa sitten riittäneet, vaan kaloja kuoli merkittävä määrä, ja se aiheutti stressiä niille lopuillekin, joita sinne jäi. Ja sitten myöhemmin tämä IHN-virus. Molemmat oli periaatteessa semmoisia, mihin oli jo jossain määrin varauduttu, mutta sen niin kuin onnettomuuden jälkeen niin sitten näitä niin kuin varautumista on vielä parannettu selkeästi. Eli kyllä mä niin kuin uskon, että tässä on tavallaan tämmöisiä niin kuin uuden kanssa, kun ollaan tekemisissä, niin haasteita. Että varmaan niin kuin jos ajattelee, että lentäminen on vaarallista, niin siitäkin on saatu aika turvallista sillä, että vaan niin kuin jokainen kohta siitä prosessissa on hiottu todella viimeiseen asti, ja että vältetään niitä riskejä. Niin mä uskon, että pitkällä aikavälillä myös tässä toiminnassa niin tämmöiset riskit saadaan aika hyvin eliminoitua, kun vaan niin kuin virheiden kautta siitä tulee näitä. Ja tosiaan nyt ollaan parantamassa Eckerön kasvattamon sitä bioturvallisuutta, ja samalla myös lisätään sitä veden käyttöä siellä, että se voisi sitten tukea myöskin niitä kalojen kasvuolosuhteita. No, sitten tietenkin tämä niinku kannattavuuden arviointi on aika vaikeaa, koska kukaan ei ole vielä pystynyt siihen. Meidän on vaikea edes katsoa esimerkkejä jostain verrokkiyhtiöstä, että nämä pystyy tekemään tällä hinnalla kalaa, koska niinku ne on tavallaan, ollaan vielä niinku niin kaukana siitä kannattavuudesta, ja aika suuri osa on niinku niin alkuvaiheessa siinä. Fivax on jo periaatteessa ollut jopa pidempään kuin moni kilpailija tuolla markkinoilla. Mutta kyllähän tuo niinku jatkuvasti kohoava kalan markkinahinta niin tavallaan laskee sitä rimaa sille kannattavuudelle, että ei tarvitse välttämättä niin suuria määriä kaloja kasvattaa kuin niin olisi. No sanotaan, että kyllä se tuotantovolyymi olisi hyvä olla lähellä sitä kapasiteetin maksimia, mutta sitten tavallaan, että kuinka paljon siihen menee kustannuksia sekä kiinteitä että niitä muuttuvia siihen yhden kalakilon tai tonnin valmistamiseen tai kasvattamiseen, niin siihen tulee ehkä vähän lisää liikkumavaraa, kun kalan hinta nousee. Kyllä. Haluatko jatkaa vielä? No aika hyvin oikeastaan tässä niin vedettiin toi aihe. Aikaisemminhan jo mainitsit sen, että Fifaxilla on tarvetta
lisärahoitukselle saada lisää rahaa, koska tuotanto sitoo tosi paljon käyttöpääomaa. Alkuvuonnahan yhtiö kertoi 15 miljoonaa euroa rahoitustarpeesta. 5 miljoonaa euroa saatiin täytettyä tuossa taannoin osakeannilla, mutta edelleen puuttuu se loput 10 miljoonaa sieltä. Niin mistä rahat, kun tiedetään, että velkarahoituskaan ei ole mitään kaikkein halvinta tällä hetkellä? No joo, Fifax on itse sanonut, että suunnittelee hankkivansa rahoitusta sekä oman että vieraan pääoman muodossa tänä vuonna, mutta kyllä meidän näkemys on, että todennäköisimmin ainakin pääosa tästä jäljellä olevasta 10 miljoonaa euron rahoitustarpeesta niin hankitaan sitten osakeannin kautta. Että, voi olla, että mahdollisesti pieni määrä siellä myös velkakomponenttia mukana, mutta kuitenkin yhtiön velanhoitokyky on tällä hetkellä hyvin heikko, koska kassavirrat on selkeästi negatiiviset ja sitten siihen liittyy epävarmuutta, että millä aikataululla kannattavuutta saadaan käännettyä positiiviseksi. Ja tälläkin hetkellä noita olemassa olevia pienempiä velkoja on konvertoitu osakkeiksi ja noin 4 miljoonaa euron verran velkoja on tavallaan uudelleen järjestelty sillä, että maksuaikoja on pidennetty. Eli ei yhtiö pysty maksamaan tällä hetkellä olemassa olevia velkoja rahalla pois, joten velanhoitokyky on aika heikko ja kassavirtojen pitäisi kääntyä, jotta sitten velanhoitokyky paranisi. Ja sitten jos ajatellaan niin tätä liiketoimintamallia, tähän on hyvin pääomaintensiivistä, kun tämmöisen kasvattamon rakentaminen maksaa kymmeniä miljoonia euroja, niin kyllähän se tulisi paljon houkuttelevampaa, jos siitä osa voitaisiin rahoittaa velalla niin kuin kaikessa niin kuin tavallaan pääomaintensiivisessä liiketoiminnassa, että se on niin vaikeaa, jos joudut kaiken rahoittaa omalla pääomalla. Niin tuossa kun suhteellisen todennäköisesti voidaan sanoa, että Anteja on tulossa tulevaisuudessa, niin miten paljon se vaikeuttaa sitten osakkeen arvostusta katsottuna? Mm. Joo, siis se on hyvin vaikea just tämä elementti, koska market cappihän tässä yhtiössä markkina-arvo on aika matala, mutta tavallaan mikä syö sitä potentiaalia sieltä on se, että tässä seuraavan kahden vuoden aikana tulee palaamaan rahaa tähän tuotannon ylösajoon, että jos sinne menee sitten vaikka 15 miljoonaa euroa, eli jopa enemmän kuin mikä on yhtiön markkina-arvo tänä päivänä, niin sitten se tavallaan niin kuin kasvattaa sitä EV:tä parin vuoden päähän katsottuna ja sitten vaatii enemmän sitten pitkällä aikavälillä, mikä kattaisi tämän lähivuosien negatiiviset kassavirrat. Eli se on tavallaan se haaste ja siinä on niin kuin aika, mä näen itse tämän jossain määrin lineaarisena keissinä, että jos sitä rahaa kuluukin selkeästi enemmän ennen kannattavuuden saavuttamista, niin silloin toi osakkeenarvo voi mennä ainakin hetkellisesti jossain vaiheessa lähelle nollaa tai niin kuin selkeästi laskea tästä nykytasolta. Ja sitten taas, jos niin kuin saataisikin selkeästi koko ajan positiivisia datapisteitä tässä kahden vuoden aikana ja nähtäisiin, että tämä toteutuu, tämä 25 täystuotantovolyymi ja kannattavuus, niin silloinhan tämä, niin kuin, tässä olisi sitten huomattava monistamispotentiaali tällä liiketoiminnalla, että kuitenkin näitä kasvattomia voitaisiin rakentaa sitten todennäköisesti suotuisammilla rahoitusehdoilla huomattavasti lisää ja mahdollisesti laajentua Suomen ulkopuolellekin ja niin poispäin. Että tavallaan vähän tämmöinen niin kuin binäärinen tilanne tässä, että jos operatiivisesti onnistutaan, niin sitten on niin kuin paljon laajentumispotentiaalia, mutta sitten jos ei onnistuta, niin sitten helposti tuo markkina-arvo kuivuu yhä niin kuin pienemmäksi. Että suuri epävarmuus kohdistuu näihin meidän niin kuin tämän hetken arvioihin ja ennusteisiin, mutta markkina-ajurit on kyllä selkeät ja meidän arvio on se, että tässä kuitenkin, jos tämä saadaan niin kuin kannattavaksi, niin myös pääoman tuotto on niin kuin kohtuullisen hyvä, että voidaan päästä yli 10%, mikä sitten olisi jo niin kuin arvoa luovaa ainakin pitkällä aikavälillä. Tällä hetkellä tämä meidän skenaario, meillä on tosiaan ennusteissa semmoinen skenaario, että oltaisiin 25 tosiaan täydellä tuotantovolyymilla ja ihan hyvällä 20% EBITDA-marginaalilla, silloin tämä olisi EV-EBITDA 8 kertaa vuodelle 2025, mikä olisi mun mielestä oikein niin kuin houkutteleva taso, mikäli tähän ei liittyisi niin, kuin niin paljon epävarmuutta. Että me tavallaan tarvitaan vielä lisää näkyvyyttä siihen, että se kalan kasvatus toimii. Eli se, mitä sijoittajan pitää nyt tulevien puolivuosiskatsausten aikana seurata, on kalakannan kasvu, miten siinä tullaan onnistumaan. Kyllä, juuri näin. Yes. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Pauli näistä kommenteista. Fifaxistahan meiltä on julkaistu uusi, tuore, laaja raportti. Sen on kirjoittanut Pauli ja se löytyy index.fi:stä vapaasti kaikkien luettavissa. Myös videon kuvaustekstistä. Ei muuta kuin hauskaa kesää.
lukekaa analyysit ehkä hyvin osa poimintaa.